Hei Rovaniemelle. Siellä varmasti jo liikkuu huhu Minttu sekä Villen paluusta. Ja se on totta. Se ei ole enää vain huhu. Me olemme tulossa Ville Virtasen kanssa. Me, siis minä ja Samuli Laiho, muusikkomme, kuuluisan Ville Virtasen kanssa lauantaina 6. marraskuuta esiintymään Rovaniemen kaupungin teatteriin, toivoakseni suureen saliin, mutta eihän Miika Murasesta koskaan tiedä, jos hän laittaa meidät kellariin, toivottavasti ei. Tulkaa tekin! Nythän katsomossa voi istua maskit naamassa. Meillä ei niitä tule olemaan, mutta turvavälit järjestyvät. Me olemme rokottautuneet. Me olemme vastuullisia. Me haluamme esittää. Me haluamme tulla Rovaniemelle esiintymään. Ja me tulemme. Tervetuloa katsomaan. 6. marraskuuta 2021.